Tervehdys. Kiva, että olet jälleen tällä kanavalla, joka kertoo liikunnasta hyvin laaja-alaisesti ja auttaa sinua oman liikuntaharrastuksesi piirissä. Tällä kertaa ollaankin sitten täällä Hyrylän urheilukentällä ja katsotaan varsin mielenkiintoista harjoitusta, jonka aikanaan saksalainen Ernst von Aken kehitti. Lähdepä katsomaan, minkälainen tämä harjoitus on. Ennen kuin mennään itse tähän kentällä suoritettavaan harjoitukseen, kerron, että asun vajaan parinkymmenen minuutin hölkkämatkan päässä tästä kentästä. No, tämä matka sopii varsin hyvin just tämmöiseen alkuverryttelyyn. Ennen kentälle tuloa olen saanut mukavan hien ja harjoituskin sujuu nyt paremmin. En alkuverkan aikana koko matkaa juokse, vaan otan myös kävelyaskeleita silloin tällöin mukaan. Tänään siis puhutaan Waldnigel-harjoitusmenetelmästä, jonka lanseerasi saksalainen juoksutohtori Ernst von Aken. Hän suositteli juoksua kaikille kansalaisille vauvasta vaariin. Tässä Akenin kehittämässä Waldnigel-harjoitusmenetelmässä vuorottelevat juoksu ja kävely. Näin voidaan pitää harjoituksen keskisyke peruskestävyysalueella. Muuten pieni yksityiskohta. Von Akenille harjoittelun esikuvana olivat leikkivät lapset. Tässä harjoittelussa kyse on itse asiassa intervalliharjoittelusta. Intervalli ymmärretään nykyään kovana vetoharjoitteluna, mutta intervallihan tarkoittaa kahden asian välistä olevaa taukoa, eikä sen tarvitse merkitse äärettömän kovaa tehoa harjoittelussa. Olen tänä keväänä ottanut tällaisen harjoituksen ohjelmaani, sillä tavoitteeni on juosta syksyllä pääkaupunkijuoksu eli puolimaraton, johon pitkät harjoitukset teen tietysti pyöräillen. Mutta tätä intervalliharjoittelua pyrin tekemään kerran viikossa tai vähintään joka toinen viikko. No miksi sitten olen täällä radalla? Olen huomannut, että pyöräily jumittaa jalkoja, toisaalta ikään madonlaittunut askeltani ja hidastanut vauhtia. Harjoitukseni täällä on varsin yksinkertainen. Juoksen 100 metriä, kävelen 100 metriä ja tätä toistan puoli tuntia. Matkaakin kertyy ihan mukavasti ja jos ajatellaan koko harjoitusta, se kestää verryttelyllä kuitenkin yli tunnin. Vauhti juostessa on minuuttia kovempaa kilometrivauhtia kuin tavoitteeni puolimaratonilla. Uskon vahvasti, kun tätä vauhtia oppii juoksemaan rennosti, niin puolikkaan vauhti tuntuu sen jälkeen melko helpolta. Eräs syy, miksi juoksen radalla, on se, että pystyn näin seuraamaan myös tätä juoksuvauhtiani. Urheilukävelystä on hyötyä, sillä harvoin osaan arvioida sykealueita, hengästymisen tasosta ja vauhtia. Kello toppuuttelee, jos tulee juosta liian kovaa. Näin motivaatio ei lopu ainakaan siksi, että treeni tuntuu kamalalta. Tällaisessa harjoituksessa myös juoksutekniikka pysyy parempana, koska kroppa ei väsy niin paljon. Muuten totta on, että tällaista kävely- ja juoksuharjoitusta voi tehdä ihan missä vain. Waldnigeliä voi tosiaan varioida oman kunnon ja fiiliksen mukaan. Voi aloittaa sillä, että juoksee kaksi lyhtytolvan väliä, kävelee yhden. Kun juoksu alkaa sujua, voi juosta esimerkiksi 10 minuuttia ja kävellä 3 minuuttia ja toistaa tätä. Ehkäpä loppukesät jo teen näin. Sitten takana päin ja toivottavasti tästä jäi sinulle jotain mieleen, myöskin joitain juttuja. Ei sitten muuta kuin tästä lähden sitten tämmöisen 15 minuutin hölkän kohti kotia.
Monelle paljon juoksevalla lenkillä käveleminen voi kuulostaa ulkoilulta, mutta uskallan suositella kävelyä juoksun lomaan jokaiselle niin kuntoilijalle kuin kilpailijalle. On muistettava, että lihasten palautuminen välillä näin ehkäisee vammoja ja pitää lenkin tehon varmasti tarpeeksi matalana. Ei muuta kuin mukavia lenkkikilometrejä kaikille. Kiva, että katsoit tämän videon. Ja jos tykkäsit siitä, niin ei muuta kuin peukuta sitä tuossa sitten. Ja jos sulla on jotain kommentoitavaa, niin ei muuta kuin laitapa kommenttia myös tähän kommenttikenttään, niin vastaillaan sitten joko videon muodossa tai muutenkin. Ja ensi viikolla sitten meillä on taas uudet videot, uudet aiheet, ja ei muuta kuin pysytpä kanavalla. Nähdään silloin.